Hyvä! Moikka ihmiset! Kello on hyvin paljon. Jason on hyvin väsynyt, mutta huomenna kuvataan vuoden viimeinen eeppisen pitkä joulupodcast. Ja niin kuin näkyy, niin ei oikein studio vielä pystyssä. Nyt vaan selkä suoraksi, sulki ja lihas tiukaksi ja pystyttämään. Siististi, erittäin helläkätisesti viime kästin jälkeen. Kaikki piuhat on oikeasti ihan kusipäitä.
valmis pyyhkimään. Nyt ei muuta kuin odotellaan niitä kolmea muuta jäästipäätä tänne saapuvaksi. Sitten pistellään vuoden viimeinen paketti.